tapahtui tavallinen koira, hän meni. Susi. Ja. GRRR. Sitten hän söi aakkoskeittoa, ja oli outoa. Matkalla roiskumaan vatsaan, kirjaimet eksyivät, ne matkustivat hänen aivoihinsa, ja nyt hänellä on paljon sanottavaa, nyt hän puhuu. Miten nyt, ruskea lehmä? Splash puhuu, kyllä hän puhuu, ja puhuu, ja puhuu, ja puhuu, ja puhuu. Mitä meinaa, mitä taas syömme? Roiske puhuu. Hei, Joe vaddaa ja tiedä. Nimeni ei ole Joe. Hän ei ole aina oikeassa, mutta silti se Roiske puhuu. Hei. Hänellä on ääni, hän on valmis huutamaan. Splash kertoo mistä on kyse, joskus väärin, mutta harvoin epäileväinen. Splash kertoo, mistä on kyse, että koirat ovat ainutlaatuisia. Testaus 1, 2. Kuule hänen puhuvan. Splash puhuu ja puhuu ja puhuu ja puhuu ja. Kommunikoi, luettelee, selventää, liioittelee, osoittaa ja selittää, rovioi ja liioittelee ja YAY, hyperventiloi. Splash toistaa. Splash puhuu.